Moi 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 moi! Se oli se joulukse vihdoin viime päästiin lähtemään palkkeeseen hommeihin. Nyt oltiin sille omikko. Ehkä jatkossa tulle 4 työpäivää. Eli maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai. Ehkä. Juu. Ei tässä mitään muuta. Joo, videot on tullut ulos YouTubeen. Aamupala versio osoitus ja nyt tästä hampain osoitus. Huomenna sama juttu taas. Joo. Koska 15. päivä on hammaslääkäri. Joo. No joo. Katsotaan, miten me itsillä menet nämä hammat, ne me sun huomioon. Joo. Mun ohi sitten laittaa musaa taustalla, no. Ehkä seuraava kerralla muistais laittaa. Niin. Mut ei täs mitään. Tykätkää, ilatkaa, kommentoikaa. Moi!